Hei, minä olen Pekka Pakkala ja kerron teille eräitä keinoja, miten täällä Keskuspuiston ammattiopistossa on motivoitu opiskelijoita. Me uskomme täällä, että motivointi on oppimisen A ja O. Opetuksen ja oppimisen tehostamisessa motivaatio on yksi ensimmäisiä ja viimeisiä, mutta myös vaikeimpia asioita. Meillä on nuoria opiskelijoita, joilla ei välttämättä ole tällaista valmista mallia, minkä avulla he pystyvät liittämään itsensä näihin opintoihin. Joten meidän opettajilla on tämän vuoksi suuri haaste luoda tällaisia liittymäpintoja. Mutta jos me onnistumme tässä, me pystymme tehostamaan opetusta ja oppimista ja luomaan oppimisympäristöjä, jotka mahdollistavat yhteistoiminnallisen ja pitkäkestoisen oppimisen. Samalla tämän motivoinnin yhteydessä me pystymme luomaan positiivisia käyttäytymismalleja, positiivisia ajattelumalleja, jotka sitten myös omalta osaltaan ruokkivat tätä motivaatiota. Eli kyseessä on useampia eri prosesseja, jotka tukevat toisiaan tässä oppimistapahtumassa. Ja se, että miten me pystymme motivoimaan opiskelijaa, on tietysti se, että me annamme positiivista palautetta mahdollisimman usein. Mutta se, että mistä kaikesta me voimme antaa sitä positiivista palautetta, onkin sitten toinen asia. Minä olen itse englannin kielen opettaja, joten minulla on tällaisesta, esimerkiksi kun ajatellaan perustutkinnon opiskelijaa, niin hänen viikoittaisesta opiskelusta on hyvin pieni viipale. Minun on hyvin vaikea tietää hänen ammattiaineen opintojensa etenemisiä ja niitä kohokohtia, mitä sieltä mahdollisesti löytyy. Eli yksi kielenopettajan haasteista ja YTO-opettajan haasteista on se, että me pystymme löytämään opiskelijalta ne kehun arvoiset asiat. Mutta jos me pystymme löytämään ne, niin me pystymme antamaan realistista ja autenttista hyvää palautetta. Olen huomannut toistuvasti tämän, että jos me saamme hyvää palautetta asiasta, jonka itse tiedämme kehumisen arvoiseksi, niin meidän tällainen positiivinen ja myönteinen minäkuva paranee huomattavasti ja me muistamme loppuelämämme tällaiset kokemukset. Tämä kaikki tietysti liittyy identiteetin rakentumiseen, vuorovaikutustaitojen rakentumiseen ja ei sen enempää eikä vähempää kuin yhteiskunnallisen vastuunottamisen edistämiseen. Olemme isojen asioiden äärellä. Hei, olen Kiira Marjala Keskuspuiston ammattiopistosta. Toimin äidinkielen lehtorina. Nyt puhun vahvuuksista. Vahvuuksien tunnistaminen on oleellinen osa opiskelijan kanssa työskentelyä. Monilla opiskelijoilla on huonoja kokemuksia peruskoulusta ja he eivät innostu äidinkielen opiskelusta. Moni kertoo, että he ovat huonoja siinä. Pidän tärkeänä, että voin heti opintojen alkuvaiheessa osoittaa heille, että jokaisella heistä on omia vahvuuksiaan. Äidinkieleen kuuluu kirjoittamisen lisäksi lukemista, kuuntelemista, puhumista ja esimerkiksi tiedonhakua. Jokaiselle opiskelijalle löytyy oma alansa, missä hän voi olla hyvä ja osoittaa osaamista. Kuinka saada oppimisen iloa erityisopetukseen? Iloa voi tuottaa hyvin pienillä valinnoilla. Kun opiskelija saa valita esimerkiksi 2 eri tehtävästä, hänestä tulee tilanteen subjekti. Hän tekee oman valintansa ja kantaa vastuun siitä. Hyvin tyypillisesti tarjoan opiskelijalle 2 tai 3 vaihtoehtoa, mistä hän voi valita. Usein kyseessä on tilanne, jossa kaikki ne tehtävät on tehtävä
mutta opiskelija voi valita, mikä on se järjestys. Se tuottaa iloa. Ja on tutkittu, että opiskelijaryhmissä, ihan päiväkoti-ikäisistä aikuisopiskelijoihin, ryhmissä, joissa on iloa, on paljon vähemmän kiusaamista tai muuta hankalaa. Onnistumisen kokemusten tarjoaminen opiskelijalle on tärkeää. Se myös tuottaa usein suurta iloa. Opettaja voi sanoittaa tilannetta, kertoa mitä tilanteessa tapahtuu. Usein opiskelija auttaa ryhmätoveriaan tai auttaa opettajaa, tai opettaja on saattanut nähdä vaikkapa koulun käytävillä tai ruokalassa tilanteen, jossa opiskelija on ollut auttavainen. Hän voi kertoa tästä ja tuottaa opiskelijalle tunteen siitä, että tämä on onnistunut. Tämä on usein tilanne, joka synnyttää hyvää kontaktia opettajan ja opiskelijan välillä. Kun kontakti on hyvä, päästään myös vaikeimmista tilanteista eteenpäin. Yksi erityisopettajan tärkeimmistä tehtävistä on pystyä tunnistamaan opiskelijan lähikehityksen vyöhyke. Kyseessä on siis tieto siitä, missä kohtaa opiskelijan oppiminen ja osaaminen on juuri tällä hetkellä. Näin pystymme tarjoamaan sopivan haastavia, mutta ei liian vaikeita tehtäviä. Näin vältetään myös opiskelijan turhautuminen liian helppojen tehtävien edessä. On syytä tarjota sopivanlaisia tehtäviä ja vaihtelevia tehtäviä. Näin voidaan tarjota oppimisen ilon kokemuksia. Koulu on osa yhteiskuntaa. Meidän on syytä käsitellä ajankohtaisia asioita opiskelijoiden kanssa. Parhaimmillaan tällaiset tilanteet tuottavat oppimisen iloa niin opiskelijoille kuin opettajillekin. Opiskelijan motivoinnissa ensiarvoisen tärkeä tehtävä on se, että me pystymme tekemään opiskelijasta subjektin. Toisin sanoen, me saamme opiskelijan autonomiseksi toimijaksi oppimistapahtumaan. Autonomian käsite on tietysti tärkeimpiä käsitteitä vieraan kielen oppimisessa ja monessa muussakin asiassa. Mutta eli tässä on siis kysymys siitä, että opiskelija alkaa kertoa omaa tarinaansa oppimistapahtumassa. Hän ei ole enää passiivinen oppija, jonka sisään tämä oppi kaadetaan, vaan että ihanteellisessa tapauksessa tämä opiskelija pystyy saman tien alkamaan soveltamaan tätä uutta tietoa, näkee sen merkityksellisenä itselleen. Hän alkaa nähdä siinä yhtymäkohtia todellisuuteen ja ennen kaikkea omaan todellisuuteensa. Sitä kutsutaan mielenkiinnoksi. Mielenkiinnon myötä syntyy tällaisia positiivisia kokemuksia ja tällä ei suinkaan tarkoita, että kaiken pitäisi olla koko ajan sellaista väkinäisen positiivista ja tällaisten ruusunpunaisten silmälasien läpi katsomista, vaan siinä voidaan käsitellä myös haasteellisiakin asioita opiskelijan kannalta, mutta se, että ne ovat mielenkiintoisia ja relevantteja. Meidän pitää tarjota valinnan mahdollisuuksia opiskelijalle. Eli että hänellä on tällaisia tiettyjä selkeitä strukturoituja vaihtoehtoja, joiden tavoin hän pystyy tätä oppimistapahtumaa pitkin etenemään. Jos me onnistumme tässä, että on tiettyä struktuuria, mutta on myös tiettyä valinnan vapautta, me pystymme käsittelemään paremmin niin sanottua lähikehityksen vyöhykettä ja täten helpottamaan opiskelijan siirtymistä tiedon hankkimisen seuraavaan osaan. Nämä ovat haasteellisia asioita, mutta siinä pystytään, varsinkin jos me tunnemme opiskelijan jollakin lailla. Sen takia tällaiset keskustelut ovat hirveän tärkeitä tällaisessa motivoinnissa. Ja myös se, että me tiedämme opiskelijan taustaa jonkin verran ja ehkä nyt ammatillisena YTO-opettajana niin tulee ensimmäisenä mieleen tämä, että me tiedämme opiskelijan ammatillisten opintojen etenemisestä mahdollisimman paljon. Me tiedämme, miten nämä ammatilliset opinnot etenevät, missä hän niissä on hyvä, mitkä jutut ovat hänelle haasteellisia ja niin edelleen. Silloin me pystymme keskustelemaan näistä asioista. Tärkeää on myös ajankohtaisuus.
Jos me pystymme käsittelemään esimerkiksi nyt vaikka englannin kielen tunneilla niitä asioita, joita opiskelija on käsitellyt jo ammattitunneilla, tai ei pelkästään puheen tasolla, vaan ihan joutunut siellä tekemään näitä asioita, niin jos me pystymme palaamaan vaikka ihanteellisessa tapauksessa jopa samana päivänä näihin asioihin englannin tunnilla, niin me pystymme luomaan merkityksellisiä oppimisympäristöjä. Toisin sanoen, me pystymme merkityksellistämään tätä englannin opetusta. Samalla me pystymme kielentämään niitä asioita, mitä ammattiaineiden tunnilla on tapahtunut. Tätä kielentämistä tosi tapahtuu siellä jo ammattiaineidenkin tunnilla, mutta me voimme jatkaa tätä prosessia englannin tunnilla. Eli tällainen motivointi on siis sitä, että me pystymme mahdollisimman tarkasti ja hyvin liittämään nämä YTO-aineet ammattiaineisiin. Tässä on jälleen kerran kyse YTO-integraatiosta. YTO-integraatio on siis avainasemassa tässäkin asiassa. Kaikki oppiminen tarvitsee kontekstin. Ja aivan erityisesti vieraan kielen oppiminen tarvitsee kontekstin, eli toisin sanoen se tarvitsee merkityssuhteita. Tämän vuoksi ajattelen, että vieraan kielen oppiminen ja vieraan kielen opettaminen ja ammatilliset aineet ja niiden välinen integraatio ovat tällaisia toisiaan tukevia prosesseja. Jos me kerran tarvitsemme kontekstin, niin mehän olemme ammatillisia opettajia, niin meillähän on alakohtaisuus jo valmiiksi olemassa tässä samassa oppilaitoksessa. Meidän ei tarvitse etsiä mitään keinotekoisia tilanteita, josta me hakisimme tällaista autenttista oppimismateriaalia ja autenttisia oppimisympäristöjä, vaan ne autenttiset oppimisympäristöt ovat jo meillä olemassa. Meidän vaan pitää pystyä hyödyntämään niitä. Jos me pystymme hyödyntämään niitä ja integroimaan tämän esimerkiksi YTO-aineen tai vieraan kielen, niin samalla me pystymme myös edistämään opiskelijan ammatillisen identiteetin rakentumista. Ja jälleen kerran uskon, että nämä kaksi prosessia, eli kielen oppimistapahtuma ja opiskelijan ammatillisen identiteetin rakentuminen ovat toisiaan auttavia prosesseja. Jos me pystymme tähän, niin voimme ajatella, että oppiminen ei ole enää pelkkää oppimista, vaan oppiminen, vieraan kielen oppiminen, auttaa meitä tulemaan onnellisemmiksi ihmisiksi. Se auttaa meitä käsittelemään ympäröivää todellisuutta. Se antaa meille välineitä siihen, miten rakennamme itsellemme ja ennen kaikkea ympäristöllemme parempaa elämää. Jos me saamme rakennettua ammatistaan ja itsestään oikealla lailla ylpeitä opiskelijoita, niin se on varmaan korkein mahdollinen tavoite, mihinkä voimme pyrkiä. Oppimisympäristöt kertovat opiskelijoista uutta. Ryhmä käyttäytyy usein täysin toisella tavalla luokkaympäristössä kuin esimerkiksi käytävällä oppimistilanteessa. Äidinkielessä teemme välillä keskusteluharjoituksia menemällä kävelylle ulos. Kun vaihdamme toimintaympäristöä, vaihtuu myös toiminta. Oppiminen on kaksisuuntaista. Opiskelijat voivat opettaa meille opettajille monenlaisia asioita. Heillä on osaamista asioissa, jotka eivät välttämättä ole vielä meille tuttuja. Uskallammeko me suostua oppijoiksi? Lopuksi voidaan siis todeta, että koulu on osa yhteiskuntaa, kuten Kiira jo edellä sanoi. Yhteiskunta ja maailma ovat molemmat poikkitieteellisiä. Miksi ei siis koulukin voisi sitä olla? Meidän on opettajina vain astuttava ympäröivään yhteiskuntaan ja ympäröivään maailmaan. Tämä myös tarkoittaa sitä, että joskus meidän on astuttava omasta mukavuusalueeltamme pois. Ja
meidän on otettava epäonnistumisen riski. Ja nämä epäonnistumiset voivat olla itse asiassa askelia kohti parempaa opetusta. Uskalletaan siis yrittää. Epäonnistuminen ei aina ole epäonnistuminen. Kiitos mielenkiinnosta.